Joo. Kriket ei ottanutkaan vielä arvostella tämmöstä tuotetta. Tutusti Lidlistä ostettua ihan uutta juomaa. Exact varmaankin lausutaan, veikkaisin. Hiilihapotettu energiajuoma. Mitähän se meinaa, kun se on hiilihapotettu energiajuoma? Lukeeks kaikissa energiajuomissa tolle? Se on hiilihapotettu. Eikö niissä kaikissa ole yleensä hiilihappoja? Tää oli oliks tää 99 senttiä? Muistaakseni. Eikö muuta kuin testataan. Joo, heti pöllähti sieltä semmonen perusenergiajuomamainen tuoksu. Ite en erottas tuota tuoksua ainakaan yhtään, sanotaanko nyt vaikka ED:stä. Nykyaikoina, tai siis viime aikoina on tullut aika paljonkin osteltua näitä energiajuomia, mut maistellaanpa. Ihan näppärää juomaa, voisin sanoa. Aika hyvää oikeastaan. Tiedä sitten, onko se minä vaan vai onko tosiaan niin, että kaikki energiajuomat maistuu pohjimmiltaan melko samalta. No, samoja aineitahan niissä on kyllä enimmäkseen. Mutta niin, Exact. Ihan hyvää juomaa. Kaipa tällä virkistyy, kun tätä vaan pari litraa juo. Ehkä ei tarvi niinkään paljon juo. Tosiaan viime aikoina on tullut aika paljon juotua näitä. Ollut sen verran väsynyt yleensä perjantaisi. En oikein ymmärrä sitä, että mistä se johtuu. Perjantaina kuitenkin päästään lomille, jos päästään, niin tuossa varttia vaille kahdelta. Tämä juoma saa 4/5. Eli voisinpa suositella, jos energiajuomat vaan uppoaa, niin ei mitään kummempia vikoja tässä.